koulutani netti. Kato. Perkele. Leisin Gamsittia päin. No nyt mä pääsin sille puolelle, kun mun pitäis kuolla. Hyi, mamma. Mamma. Ja Ammu. se oli oma. Kohta Ei varmaan onneksi mut jäänyt heitetään alle. menemään täältä, kun mä tuhoan tota Gamsittia koko ajan. Hei, kämpii. Missä se on? Tuolla. Jukke meni aalle perkele. Älä ammu! En päässyt pois. Miten vaihda Oho. puolta? Se kävi huonosti. India join. Kato. Tarvitsee ammoa. Kyllä. Oli aika taitava hävittää, tai toi kopteri lentää. Oli. Tässä ylöspäin. Tullaan. No nyt se savuttaa. Tänne, homo! No, kansippi lähtis meikäläis. Monta kansippia oikein sä saat peräkkäin? 3 peräkkäin kansippia viholliselle. Niin piti kyllä ääniä vielä vähän muokata. Ei se on tota vihollisen kansippia äsken pudotettua ollenkaan, se tuntuu olevan vähän niinku kestää. Jaa! Oi! Se lähti. Aika joo. Jos se just tuossa mukaan. Käydä kyllä vähän. Induktiosauna. Saa helikopteri ees. Helikopteri vittu sinne. Jaa, tää oli joku kulta. Sun infrapunasaunahan se on. Induktio saa. Hetken, nyt mä sanoin jotakin kyllä nyt väärin. Pitäisikö nukkua joskus? Hii saatana, se on alhaalla porukka. Ai tunnelis. Ei. Mä kuolin sinne. Okei. Okay. En tiedä mitä kautta menis sinne. Ei siellä enää ketään ollut, ne oli kaikki seel. Täällä on jengi. Pikkusen tätä jotakin. Vitu ykä kun juoksi siitä edestä. Just niin. Melkein tapoin sut. Mä kuolin siinä kuitenkin, mutta mä en tiedä. Jotenkin hirastelee tää peli siinä vaiheessa, kun tulee viholliset vastaan. Ei saatana. Oli vahingossa porukka. Joku saatana ajaa ylittää äsken meikäläisestä. Hä? Mitä? Niin, että joku yrittää ajaa ylittää meikäläisestä.
Tapa se. Mä sulle puhunut, jumalauta. Se on kyllä hienosti lähtee. Jop. Ei tästä nyt tuu yhtään mitään. Mutta mistä ne tietää koko ajan, missä me ollaan saatu? Mutta oikein lavi jahtaa nyt näytellä sitten. No niin justiinsa. Sillä lailla. Joku päivityskussu. En tiedä niin, mutta koko ajan niin kuin pelkkää lakaamista. Kun mullakin on 200 koko ajan pyörii tuo. Tyyli vaan tarvitset uudet kaikki maaosat. Noniin. Poikiahan täällä ringissä. Tuossa yksi Resseli saatu vaunusta. Se sieltä juokse. Mä oon menossa tuon tehtaalle. Seelle tai teille. Tippuu jo välillä. Perseeseen taas ammutaan. Jos tiedä vittu mistä. Onko se jo käällä? Mä oon ainakin eilen. Eiku... Disguise, motherfucker! Mistä se vittu ampuu täällä? Vitusta se tuli äsken. Noin. Laavilahta sieltä. Veiltä. Vittu minä ei edes satana tappaa ketään, kun mä eihin kuolla aina, kun näen saman tien on jo nappi. Se oli hieno. Mitä? Sä tiski ja tuu, kun sä käytät yhtä mukia, yhtä harukkaa ja yhtä veistä, aina vaan puhuisat ennen käyttöä. Ahas, tuosta taas ihmettelemään, mitä täällä vittu tapahtuu. Paskaa. No mä en tiedä, Maaskon kuoli niin ihmeellisesti, että ollaan voi taas. 6.19 ja nyt 6.20. Kyllä menee niin saatanan vahvasti. Oliko se joku? Oli, Saitis? sain. Ihmettelen suuresti, että sainkin. Mä en kurkkaan täällä ulkoa. Joo, mä lähdin just sun perään. Nyt. Joo. Parakin omiin. Lähdetään ottaa toi B. Mikä? Väijä. Missä? Siis sun selän takana. No joo. Arjuu siellä. Minä... Mitä hajua missään? Ketään, mä en näe mitään missään. Okei. Saiko tossa? Mä sain senkin. Mä sain näin äsken kun äijä, mut sit se hävis. Mitä vittua tapahtuu? Taas niinku lakaa. Saman tien kun näkyy vihollinen tää lakaa. Joo, Siis mullakin tuli toi piikki, se tuli kaiken. Siis Äsken tuli- just. sitten tuli kuolema saman tien. Tuo on niin vitu ärsyttävää, se... Joo, nyt tää nytkyttää. No nyt Se on vaihtoisko. Ei haloo. Johtuuko tämä siitä, että tämä on nyt ilmatteeksi pelattavissa viikolla, että Saattaa olla. Mitä? Battlefield. Niin. mä en nähdä ees ketään kun mä kuolen. Sitten kun mä näen Mitä häkkereitäkin voi olla.
No älä. Musta vähän tuntuu, että täällä on joku satana häkkäreitä, täällä tuntuu enemmän olevan. Kun tää, saman tien kun tulee vihollinen vesi, niin lakaa. Muuten tää toimii ihan hienosti. Nyt se on hyvä testaa, kato kun voi ilmaisella Näet toisen käyttäjän. Niin. En taaskaan nähnyt mitään, mä en nähnyt No koko tai IP äijä. sittenkin. Eikä jaksa alkaa säätää IP-vaihtamista. Mulla ei oo kuteen. Eihän se, kun Pojat sä soinakkaan. pystyt IP-vaihtajan. No, Tulee sitten sun ihmistä. siinä sulla on. Joo. Varmalla on ristitulas tässä. Häivyjä. Vihollisen tankki. Mä oon kiinni jossain huitsin vitussa. Alla! Mitä vittua tää tapahtuu? Hyvä jokki. Mistä ammutaan? Mistä ammutaan? No niin, jostakin vittu ammuttiin edestä päin. No, äsken kävi sillain. Että niin, vihollinen. Ellei sit se itsaannu suhun. Se Se Vai on Bolt mahdollista, koska sä pystyt Se ampumaan räjähti mun mielestä se helikopteri, saatana. Outo. No älä niin, no sä just soikin mun mielestä, kai niin hauska juttu. Teki jo. Kai sait videolla. Joo, saa. Toki tykkää silityksistä ja Yes. leimistä. Tästä tulee taas, Tykkää naapuri sedästä. tästä tulee taas hyvä video, pojat. Vittu, Terttu puhuu omiaan tuolla ykäkiroille pelejä. Ja Kaljaa. Kaljaa. Minä vaan haukottelen, taas menee. Jokkepallolla taas väsyttää sieltä. Jokkepappa on taas hyvin väsy. Ii vittu. En kyllä tiedä miten se eilen illalla alkoi taas niin maistua. Tai yöllä alkoi maistua. Nahat tuli takaisin. Joo, se tuli tonne katolle. Okei. Sori, en kerinyt ampua sitä heti. Helikopteri on tuo pihalla. Hyvä. Mullahan menee taas hyvin. Takana. Mulla on vaan kuitenkin enemmän kappaa kuin Jokella.